Joo, laulu ja leikki loppu nyt siihen. Napsahti X-kutti poikki. Ja en minä ymmärrä mikä näitä vaivaa. Ei tätä nyt vielä mahdottomasti ole sahattu, kun hammasta on noin paljon jäljellä, että eikö ne ole vieläkään näitä saanut kestämään. Että herkkiä tuntuvat olevan katkeamaan. Joo. Ei sitä nyt varmaan sitten enää tänään sen enempää. Se vihti heiluu. Mielenkiintoinen kohe. Tässä on tämmösiä susipuuryhmiä. Ja sitten täällä on tätä ihan istutettua. Sitten täällä. Täytyy nyt, tää on hyvin mielenkiintoisia hakata tällaiset. Jonkinmoinen rinne tässä on. Surutta täältä vaan tämmöset kaikista isoimmat susipuut pois, mitkä varjostaa näitä ympärillä olevia taimia puita. Ja tässähän se nyt syy näkyy. Nää on jo niin pirun vanhoja ovat, että ovat niin vanhoja puita ei rupee olemaan, että eikä se laatu päätä huomaa, että siitä nippanappa sen yhden tukissa ottaa. Olisi ottanut toisenkin kyllä, mutta siinä rupesi sitten mutkaa tulemaan, että se paukkuu siinä. No joo, ei se ollut lenko vaan ihan mutka, niin sen takia tällaiset puut niin melkein saa aina mitan kanssa karsia ja ennen kuin ettei tee sitä, että ottaakin 4/3 ja ajattelee, että tuolta tulee vielä toinen 4/3. Ja sitten käykin, että siellä tuleekin se mutka ja sitten siinä menee sitä tukkiosuutta hukkaan. Tässä nyt on otettu talteen, kun on 5/2 pitkä tukki ja sitten sen jälkeen kuitu. Mutta sitten jos olisi otettu 4/3, niin siinä olisi mennyt taas, olisi mennyt 90 senttiä sitten hukkaa sitä tukkipuuta. Mutta joo, nämä on näitä. Ja tuohon se napsahti kuiva oksahan sen katkas ketjuja. Ei nyt huvita taas. Ja pirun pureva ketju. Sehän tässä nyt haittaa, kun sen oli oikein hyväksi saanut. Se on just se, minkä just tuolta puree hyvin ja tuossa sen viilapenkisen viilasin, niin puri niin pirun hyvin, mutta no, se meni nyt siihen sitten taas sitten. Joo. Tämmönen täällä. Siinä on mäntytukkia. Näitä isoja puita vaan otettava pois raakasti. Tässä nyt on vajaan 2 tankillisen tuotos. Ei nyt mikään älytön ole. Ja niistä kuitupuun laatuvaatimuksista tuossa oli kyselty. No tässä nyt ei ole oikein semmosia hyviä esimerkkejä. Että mikä täyttää laatuvaatimukset ja mikä ei. No tuohon karsintaan nyt voin ottaa sen verran kantaa. Tässä nyt on ihan hyvä esimerkki. Siihen on jäänyt tuore oksa. Eipä enää. Nyt tämmösiä pieniä oksatynkiä yleensä jää ja ne on ihan ok. Ei oo kyllä kertaakaan perästä kuulunut, että huonosti karsittu. Eri asia sitten, jos rupee pistämään pinoa semmoista puuta, missä ei ole altapäin karsittu, että se
sitä oksaa niin pirusti, niin siitähän nyt tulee jo vittuilua ajomieheltä ja puutavara-automieskään nyt ei niin välitä, jos siellä samoin jos on oikein mahdotonta oksatynkää siellä, että vaikka koivukuidussa, niin jos on vähän jo semmoista, no tässä nyt on ihan hyvä esimerkki, että on vähän tämmönen kempura muutenkin, niin jos tänne rupee semmosia pitkiä oksatappeja jäämään, niin se rupee jo sitä ajoa haittaamaan, niin silloin sen kyllä jo tietää, että se melkein ei oikein kuitupuinen ja laatuvaatimusten mukainen, mutta siellä on sitä oksatynkää ja muuta niin pirusti, että kyllä se ihan hyvä on karsis silleen suht asiallisesti. Ja täytyy nyt katsoa milloin niitä tuu semmosia hyviä, että minkälainen on liian jyrkkä mutka ja tai milloin se oikeesti on semmonen huono kuitupölkyskin jo, että ja joo, eikä siinä melkein nyt tälle päivälle pistettävä pillit pussiin. Kellokin on jo sen verran, että tässä viikonlopun viettoa ja no tossakin muuten melko se pitkä kanto, se täytyy vetästä nyt tästä poikki, siitä on eivät välttämättä ajomiehet tykkää pitkä, kun on tuolla samoin tässä ojan penkalla on nuo melkein täytyy sitten vetästä poikki. Eivät rupee siinä. Tai nohan tuo laho, mutta silti. Joo, tämmönen. Tämmönen kohe tällä kertaa. Ihan sikäli mielenkiintoinen. Tuosta lähtee toinen oikeanpuolimmainen mänty lähtee. Ja tuosta nuo kaksi alla olevaa kuusta. Joo. Kyllä täällä niinku hyvin tämmönen eri-ikäisrakenteinen metsäkin niin vaatii kyllä semmoista tietynlaista silmää tehdä. Ja sitten se ajouri ja suunnittelu aina vähän, mistä vetää uran, niin se on vähän. Mut melkein nuo isoimmat puut joskus määrää, että mistä se ura menee. Tommosen kun survasee tonne taimien päälle, niin tulee aika valmista kauraa. Ja eikä siinä mitään. Huomenna on sitten tuulituhojen koukkimista tuossa vielä tuolla rinteessä on. Ja melko se mukavia tehdä, kun on lunta päällä. Joo. Eikä siinä. Rupee vähän takki kohmettumaan. Tää on sikäli hyvä takki, kun tää on noin väliä leikkoa tässä takissa. Että tää on tämmönen, että tää ei hahista ja purista mistään. Että sikäli hyvä. Ja tää on itse asiassa tämä takki, niin jos talvella on raivaamassa ollut, niin tää on siitä hyvä, kun tää on tämmönen niin väliä, että tämän voi heittää tuohon. Valjaat voi pistää tänne takin alle ja kun en minä oikein noihin koreteks tämmösiä takkeihin on investoinut. Että tähän pistää valjaat pistää alle, niin ne ei sitten hierä ne valjaat. Tai sitten se, että se, jos ne valjaat on tässä päällä, niin sehän helposti jää se lumi jää sinne muhimaan sinne takia ja sen valia väliin, niin se sitten rupee sulattaa sitä lunta sinne. Ja sitten kastuu takki. Mutta nämä on näitä pieniä asioita.
No joo, eikä siinä niitä täytyy lähteä tästä eteenpäin. Tulla sitten jatkamaan, kun on intoa tehdä enemmän taas. Ei nyt oikein huvita, kun tuo ketju napsati. Jotenkin syö miestä niin paljon, että ei nyt tässä vitti ruveta vaihtamaan, vaikka se nyt ei vitku pari minuuttia, niin ei nyt enää tälle päivälle enää enempää. Onhan se päivä huomennakin. Tai eipä siinä. Hyvää viikonloppua kaikille. Tää nyt oli vähän tämmönen erilainen video tällä kertaa. Ei kun viikonloppu. Joo. Tässä nyt on ainakin semmonen mutka, tai miksikä tänään nyt voisi sanoa. Puu on kasvanut tämmösen hieno siilmuka. Ja tämmönen ei tuonne kuitupuhu enää kelpaa. Tässä nyt on ainakin semmonen mutka. Mutka, että näitä luonnonihmeitä silloin tällöin tulee vastaan. Minä tämä otin Savotalta mukaan ja kuorin tämä. Ihan että kun tää oli niin ainutlaatuinen ja hieno, niin pitihän tää nyt talteen ottaa. Tää on ihan tämmönen jytkyn kokoinen. Joo, tämmösiä luonnonihmeitä niitä välillä aina löytää.